Ei ole. Semmoinen turkka sanapari leikkele. Tommosia. Mm-hmm. Tosi hyvä tämä leiväsavun maku. No, maistakaa toki tekin. Mm. Mulla on Marlin Juicy Energy sekamellusta on semmoista. Laitetaan. Mm. Ihan kiva makuista tämä. Maistakaa te itsekin tätä. Tässä on Pirkan oras et kolasi. Tommoinen pakkaus. Odotan innolla tätä. Ihan kolan väristä. Mm. No, ihan kolan makusta on tämän appelsiinikuva. Ei juurikaan maistu appelsiini tässä. No muuten ihan hyvää. Ja voi luetella. Maistakaa tekin. Se mennään jälleen. Hei hei.